Menetys on välttämätöntä. Menetys tapahtuu, vaikka ei haluisi. Mä oon Emilia. Ja mä melkein menetin itteni. Haluan sanoa, en pääse yli ajatuksesta. Etten halua antaa feikkiä kuvaa, mut suhteemme sydämesi reikiä lupaa. Haluan sanoa, vaikka meillä on historiaa. Käytökseni on toksista, yhteiset palaset on roskissa. Mikset päästä irti, kaiken jälkeen silti. Tunteitas ei voi tukahduttaa. Anna mun mennä, en pyydä lupaa keltää. Haluun et lähet pois mun luota. Mikä helvetti taas kesti? Me ostamaan jotain, mikä helpottaisi tätä oloa. Sun ei pitäisi olla täällä. Toi ei saa yksinkään mitään tehtyä. Ei vittu jaksa. Aina tällaista. Se kauppa! Vittu! Me ite sinne kauppaa! Sä et puhu mulle noin! Sä puhut mulle aina noin! Sun äiti! Mä varmaan lähden. Noel! T'es avec qui encore? Oh, ça va, je te trompe pas. Hein. Tu m'aimes plus non plus. Ferme-la. Tu as entendu? C'est ta faute ça encore. Bah ça va, quitte-moi. Moi aussi, je suis fatigué. Fatigué. C'est ta réponse à tout, fatigué. C'est à cause de ça qu'on a perdu Blanca aussi. Moi. Mä ostin juomista ja kelasin, että voitais katsoa jotain leffaa tosta. Tai kauhuleffa. Miksi sä lähit? Mitä? Tai niinku... Etkö taas sä vaan lähit? No, en oikein koe, että sun ja sun mutsin välit on mun asia. No se on mun asia. Kai ne jotenkin mun kautta liittyy suhunkin. Mä en jaksais oikein mitään tällaista. Eli sä et jaksa sitä, että
Mä kerran kyseenalaistin jotain sun tekemistä. Sä oot aika hyvin nähnyt, minkälaista paskaa mun pitää kokea. No. Ihan joka päivä. Ehkä mä ajattelin, että just sen mun lähdön takia olisi järjestänyt jotain vähän ekstraa. Mut näköjään sekään ei vittu käy. Jos sulla on niin helvetin vaikeeta, niin olisit sit kiitollinen, kun joku yrittää kerrankin tehdä jotain hauskaa sun kanssa. On täällä. Siltä näyttää. On aika myöhä. Hei, kiitos oikeesti, että veet mut samalle. Kiitti. Niin mä oon muuten Emilia. Eipä mitään. Mä oon Sebastian. Hyvää yötä. Yötä. Merde! Tarvitset apua. Thank you. I really don't have to do this. It's fine. Which one is your car? The red one just behind you. Oh, okay. Oh, you're so nice. No problem. Actually, we could leave it on the front seat. Oh. Oh, sorry. Such a mess today, seriously. No problem. I had this crazy shitty week. It's, well, you have no clue. It just means so much that someone is actually kind for a change. Yeah, no problem. So, I guess this is thank you. Well, thank you. I mean, you did the heavy lifting, I guess. All right, I'm gonna go. Yeah. Actually, on va manger ou... bientôt ma chérie. On attend juste que ton père rentre. Ton assiette? T'étais où? J'avais juste envie d'être seul. C'est la première fois que je te vois aujourd'hui. Je suis fatigué. C'est quoi ton problème? Sä voit puhua pahaa, mut en kuule ääni mun selän takaa. Niit on jo pää sisällä, mut mä oon vapaa. En anna enää ton paskaikin mua määrittää.
maksanut liikaa vinee. Mut vanha frendi kun jauhaa, niin kyl sä hittaa different. Ollut rikki ja pitänyt välillä tintaa siihen. Aika parantaa. Joo niin kai sitten. Miettinyt viimeiset vuodet mitä mä tein väärin. Jengi puhuu vaan miten ja mihin en pääsis. Painettu alas tai vähintään välillä seinäänkin. Ei mahu lisää puukkoja selkäänkin. Sä tulit. No joo, pitää olla babysittaa. Onks noin Antonin kaverit täällä? Musta ne lähti. Moikka. Voiks teillä? Miksi sä oot taas myöhässä? Olen. Voiks maistaa? Sun äidin takia vai? Aina. No, mitä kävi? En mä oikein halua puhua siitä. Me ruvetaan Joonatanin kanssa lähteä. Tiedätkö missä on vessa? Voin näyttää. Emilia! Joo? Mitä on tapahtunut? Mikä hänen nimi on? Emilia. Hänen nimi on Emilia. Sä selität sitä. Minkälainen fiilis sulla on ollut tällä viikolla? Kirjoittele sun ajatuksia ylös. Niitä voi ulos sitten ensin. Joo.
Sulla on aikaa vaikka kuinka, sä voit vetää 4 vuoteen. Otat rauhassa. Hän niin se apuakin sanoi sulle, et ei mitään hätää, valmistut kyllä. Joo. Tän takia mä ajattelin, että mitä jos mentäis semmoselle brunssille vaikka viikonloppuna. Tai sit sinne vastapaikkaan, mistä sun frendi kertoi. Tai leffaan. Tai... Mä en tiedä, pystyykö mä tähän enää. Tai silleen... Ei se johdu susta, kun... Sä oot oikeesti ihana ihminen. Mä en tiedä, pystyykö mä kohtelemaan sua hyvin, kun... En mä kohtele itteenikäs silleen. Mut mä oon... Oikeesti pahoillani. Siitä, mitä kaikkea sä oot joutunut. Ehkä ennemminkin kaikesta siitä, mitä sä et oo päässyt tekemään. Niinku... Vaan mun takia. Oot sä varma? Tai niin. En pääse yli ajatuksesta, etten halua antaa feikkiä kuvaa, mut suhteemme sydämesi reikiä lupaa. Haluan sanoa, vaikka meillä on historiaa, käytökseni on toksista, yhteiset palaset on roskissa. Mikset päästä irti, kaiken jälkeen silti tunteitas ei voi tukahduttaa. Anna mun mennä, en pyydä lupaa keltää. Haluun, et lähet pois mun luota. Tunnetko säkin, miten eksitus kutsuu